Terve, mä oon Jani Järviö IMDigistä ja meillä on tänään täällä haastateltavana Vesa Julin, pastori. Moi. Ja tänään vähän käydään läpi sellaista aihetta kuin kirkon lähihistoria. Tai semmoinen olisi niin kuin itsellä se, voisin kysellä semmoisesta. Joo, eli en ole aina ollut suinkaan pastori. Olen syntynyt 70-luvun lopulla ja tietenkin ihan normaalit peruskoulut, lukiot. Sen jälkeen oli semmoinen tilanne, että elämä vähän haki huomioon. Päädyin sitten vähän sateensuojaan metsäoppilaitokseen tuonne Ouluun, jossa sitten suoritin metsätalouden perustutkintoa, eli metsurin paperit löytyy meikäläiseltä. No, en sitten siihen hommaan tullut jää. Opiskelin sitten metsätalousinsinööriksi Rovaniemellä. Ja sitä hommaa tein sitten reilu 8 vuotta. Minä olin Stora Enson palveluksessa metsätyönjohtajana ja puun ostajana. Ja sitten alkoi tulla elämässä semmoinen tunne, että on oikeastaan tehty kaikkia niitä hommia, mitä Stora Ensolla on tarjolla. Ja mulla on taustalla reilu parikymppisenä tämmöinen tapahtunut hengellinen, sanotaanko havahtuminen tämmöiseen hengelliseen todellisuuteen. Usko syttyy minun sydämessä ja se alkoi sitten niin kuin viemään minua siihen suuntaan, että lähdin opiskelemaan teologiaa ja myytiin taloja, pistettiin lapset ja tavarat kyytiin ja lähdettiin Joensuuhun. Tämmöinen elämänmuutos ja sillä tiellä olen. Ja tyytyväinen olen tähän valintaan kyllä. No, oliko se 90-luvulla suunnilleen se muutos vai mihin aikoihin? Muutos oli 2000, 2009, 2000 siinä vaiheessa. Ne oli loppupuolella 90-luvulla. Niin, siinä vaiheessa, että ihan tämmöinen, olen varmaan sulle joskus sanonutkin, että miten tämä tapahtui, kun auto ajoisi metsäteille eikä ollut kerta kaikkiaan muuta tekemistä, kun luki Uutta testamenttia otellessa varaosia. Siitä se jää sitten se Uuden testamentin lukeminen päälle niin sanotusti. Joo, 5 vuotta on tuossa ollut, sitten 6 vuotta on ollut nyt pastorina. Ja tästä pastorina oloajasta jo muutaman vuoden ajan sitten iltaisin myös mennyt pastorin viereen nukkumaan, eli rouvani on myös tällä nuotella sitten pastorin. Joo, toi niinku tämän päivän aihe, mikä mä ajattelin, niin se olisi tavallaan niinku pohjaa sille, jos me tehdään nyt useampia näitä jaksoja, niin pohjaa sille sitten tulevalle ja tavallaan se luo sellaisen aikajanan, mihin sitten voidaan sijoitella niitä tulevia aiheita, mistä keskustellaan. Eli jos tänään käytäisiin niinku semmoista asiaa läpi, että mikä se sun näkemys on siitä, että millainen siellä joskus 70-luvulla, jos sinne asti pystyy ajattelemaan, että mitä kirkko oli ja mitä se toimi silloin ja miten se on nyt sitten elänyt ja muuttunut tänne nykyaikaan. Joo. Tämmöinen helppo kokonaisuus. Joo, helppo aihe. Muistikuvia minulla ei juuri 70-luvulta ole. Niin. Olen nähnyt kuvia omasta kastetilajuhlastani ja siinä ei oikeastaan niin tämmöiset konkreettiset yhtymäkohdat sinne sitten hajouttaa, mutta sitten on jonkun verran tietenkin opiskellut asioita ja perehtynyt, niin jotain sieltä niin kuin tiedän kyllä. Joo. Niin oliko se niinku, mitä mä muistan ensimmäisiä asioita, niin jostain 80-luvun, niin siis en tietenkään muista, että itse olen ollut silloin, mutta muistan, että olisiko ollut 80-luvulla muuttunut silleen, että naiset voi tulla paperiksi ja jotain tämmöisiä muutoksia 80-luvulla. Joo. Sitten 70-luvulla on ollut myös jotain isoja muutoksia. 86, jos nyt ihan oikein muistan, niin vihittiin ensimmäiset naispapit ja 86 vuonna tuli vielä sitten tämä meidän virsikirjan uudistus. Ja sen muistan oma edesmennyt isoäitini, niin otti nämä kummatkin uudistukset erittäin raskaasti. Että hän oli tämmöinen vanhauskoinen niin sanotusti, että papin virka on vain
miehille ja mitä muuta ei voi nyt ajatellakaan. Ja sitten samaan tien niin versikirja myös pilattiin sitten Niin. sama syssy, niin se oli vakava paikka. No tosi puheessa ei mä 86 vuonna käyttöön versikirjan kaikki viidet ole kyllä lähellekään niin tämmöisiä juurevia kuin vanhemman kirjan, että on täällä tämmöisiä sanamuotoja on muuteltu ja pikkusen pyöristelty ja sitten monella näitä rakkaita versiä on sieltä versikirjasta poistunut ja sitten tilalle on tullut sitten uusia eri ihmisille rakkaita versiä. Niin, että sopii vähän erilaisia. Joo. Niin siis kumminpäin siis oliko se, että niin kuin ennen oli ehkä enemmän juurevia vai nyt? No joo, kyllä. Joo. Eli mitä vanhemman versikirjan jostain saa käsisen, niin kyllä siellä niin kuin, sanotaan se kielenkäyttö monissa versissä on semmoisia, että ne nyt nykyisessä kontekstissa sitten sopisi ehkä tämmöisten joidenkin herätysliikkeiden käyttöön. Että kyllä siellä niin kuin, Se on oikeasti sanotaan synti synniksi ja helvetti helvetiksi, että ei niin kuin yhtään lieventele ja leikittele tämmöisillä vakavilla aiheilla. Joo. Nyt se on ollut niinku tiukempaa se aikaisempi tai silleen. No joo, sanotaan, että semmoista konstailematonta, että jos me nyt Raamattuakin luetaan, niin siellä asiat ilmaistaan kiertelemättä ja hyvin mustavalkoisesti ja jyrkästi. Ja ehkä sen vanhemmat versikirjat on sitten enemmän niin kuin sieltä ammentanut suoraan sitä tämmöistä innoitusta kuin nämä uudemmat. Että uudemmissa on sitten tähän ehkä alettu niin kuin miettimään ehkä sitä, että miltä joku asia tuntuu ja sitten sen memoria sitten vähän niin kuin rakennettu sitä. En ole tästä mitään tutkimustietoa lukenut, mutta tämmöinen tulkinta minussa on syntynyt. Mitenhän sitten on 90-luvulla suuria muutoksia. Itse en aika muista, että olisi 90-luvulla itse käynyt tuon rippikoulun, muistaakseni ihan loppupuolella, mutta en muista, että kirkossa olisi ollut mitään muutoksia silloin vielä. Ei, kirkko on tietenkin jatkuvasti tämmöisessä muutoksen tilassa, jos me katsotaan niin mitä kirkko tarkoittaa. Kirkko ei ole joku rakennus tai organisaatio, vaan kirkko on ne ihmiset, jotka kuuluu seurakuntaan. Yhteiskunta on jatkuvassa muutoksessa ja kirkko on siinä mielessä sitten ollut vähän niin kuin tämmöinen yhteiskunnan peili, joka kun kuva muuttuu, niin peilikuva muuttuu siinä samalla. Niin, että elää sen mukaan. Niin. Kaikki muutokset ei ehkä sitten ole kuitenkaan ollut kaikkien mielestä hyviä että ehkä sieltä menneisyydestä olisi jotain ehkä sitten kannattanut säilyttää. Niin pitää. Niin, jos sitten katsotaan näitä sisarkirkkoja, ortodoksikirkkoa, roomalaiskatolista, niin niissä ei sitten tämmöistä prosessia ole siinä määrin tapahtunut kuin meillä tässä Heblut-kirkossa. Ja se jonkun mielestä voi olla hyvä asia, jonkun mielestä huono asia, mutta jostain syystä nyt sitten erityisesti nuoria miehiä tällä hetkellä ortodoksikirkko ja roomalaiskatolinen kirkko vetää puoleensa. Puoleensa huomattavasti enemmän kuin Heblut-kirkko. Joo, niin eli ne elää niin kuin enemmän sen mukaan, miten se on kirjoitettu. Että se niiden kirkko ei sitten ei sille elä. Herkkiä tämmöisille reagoimien tämmöisiin yhteiskunnallisiin muutoksiin, että hän ajattelee ehkä, että maailma on se, joka pyörii ympärillä ja muuttuu ja kirkko on sitten se, joka pysyy, että se on tavallaan niin kuin yksi tämmöinen varma tämmöinen niin kuin peruskallio just näin, että on joku kahva, mistä voi elämän turbulenssissa pitää kiinni. Joo, semmoinen jotenkin käsitys itselläkin oli ehkä silloin nuorempana ja 2000-alullakin silleen, että kirkko on niinku just semmoinen peruskallio, että ne säännöt on ne tietyt ja se on silleen. Mutta sitten just se on niinku elänyt aika paljon sit tässä niinku omankin elämän aikana. Joo, kyllä kirkon palveluksessa on huomattava määrä ihmisiä ja kirkossa päätösvaltaa käyttää huomattava määrä ihmisiä, maallikkotaustoisia, joilla on vahva tahto saada aikaan suuria muutoksia kirkossa. Joo. Mitä sä oot mieltä itse siitä, että onko se niin kuin hyvä asia, että kirkko
päästää sen niin kuin itsensä liikkumaan sille ja niiden arvoja. Niin. Siis arvojena ei pitäisi muuttua. Ja joo sitten pelkästään niin kuin meidän tunnustuskirjat, pappislupaukset, kaikki tämmöiset, ne ankkuroi kirkon olemuksen ja uskon Jumalan sanaan. Ja sehän ei ole semmoinen asia, mihin sitten ihmisillä on hirveästi niin kuin valtuuksia muuttaa. Mä otin mukaan, arvasin, että tämäkin asia nousee, niin otin mukaan kotoa tämmöisen tunnustuskirjat nimisen kirjan, jossa on sitten nämä meidän Evankelikirkon keskeiset tunnustukset. Edelleen seurakuntamme opettavat, että yksi pyhä kirkko on pysyvästi ikuinen. Kirkko on pyhien yhteisö, jossa evankeliumi puhtaasti julistetaan ja sakramentit oikein toimitetaan. Kirkon todelliseen ykseyteen riittää yksimielisyys evankeliumin opista ja sakramenttien toimittamisesta. Eli evankeliumin julistus ja oppi, sakramenttien toimittaminen, nämä on ne asiat, mitä ei saa muuttaa. Mm-hmm. Sen sijaan ei ole välttämättä, että perityt inhimilliset traditiot, jumalanpalvelusmenot tai seremoniot, jotka ovat ihmisten säätämiä, ovat kaikkialla samanlaiset. Ja kaikkialla minun käsittääkseni tarkoittaa myös kaikkia aikoja. Eli kirkossa on aina jotain tämmöisiä elementtejä, jota muuttuu. Meille tulee uusi virsikirja, jossa on uusia virsiä, voidaan ottaa muuta tämmöisiä messusävelistöjä käyttää, Jumalan palveluksia. Me voidaan muuttaa rukouksia, voidaan muuttaa liturgioita, me voidaan muuttaa aika paljon. Mutta sitten se, mitä on evankeliumi, mitä se tarkoittaa, miten sitä julistetaan kirkossa ja miten sakramentit toimitetaan, miten niitä tulkitaan, niin se on sitten semmoinen asia, mihin ei ole ihmisellä valtaa kajota. Joo. Niin kun, että jos kun niistä kerrotaan, niin ne menee sen mukaan, miten on kirjoitettu, mutta onko siinä sitten, niin kun, tuleeko kumminkin käytännössä, niin kun, että se eroaa jotkut toimet siitä, miten se on kirjoitettu ja kerrottu. Miten ne on sitten kumminkin ristiriidassa. Joo, jos niin viittaat, että niin on kirjoitettu Raamatun, miten niitä toimii. Totta kai tässä on tiettyjä tämmöisiä tulkintaeroja ja käytännön eroja. Niitä nousee jo pelkästään, jos sakramenteista nyt puhutaan. Niin kirkkolaki säätelee meidän sakramenttien toimitusta. Siellä muun muassa on se, että kenet voidaan kastaa. Niin siellä on asetettu näitä ehtoja. Jos me luotaan apostolien teoissa, niin siellä ensimmäisen helluntain hengenvuodatuksen jälkeen kastettiin tuhansia ihmisiä ja minä luulen, että ne kaikki eivät edes tiedä, minkä takia on paikalla, mutta jonon mukana ne joutuvat sinne kastettavaksi sitten. Ja nykyään sitten niin siinä on tiukat ehdot, että ketä tahansa ei kasteta ihan mistä tahansa syystä. Eli lapset voidaan kastaa, jos vanhemmat kuuluu kirkkoon tai ainakin toisen vanhemmista. Ja yli 15 vuotta täyttänyt henkilö voidaan kastaa vasta sen jälkeen, kun hän on saanut tarpeeksi opetusta, että hän pystyy ymmärtämään sen kasteen. No. Eli tämmöisiä ehtoja ja näitä sitten aina joudutaan vähän miettimään, kun rippikouluun tullaan tyypillisesti 14 vuotta täyttäneenä, niin jotkut 15 vuotta, ja jos sitten kirkkoon ei kuulu eikä ole kastetta, mutta haluaa sitten kirkkoon liittyä, haluaa käydä konfirmaatiolla, niin sitten joudutaan vähän niin kuin pelaamaan näiden kanssa, että miten me nyt sitten klaarataan tämä homma. Että jos on 15 vuotta täyttänyt, niin sitten täytyy antaa vähintään 5 tuntia opetusta uskoasioista ennen kuin voidaan kastaa. Ja tämmöisiä asioita tulee vastaan. Eli taas puhutaan siitä, että ei voida, sanotaan Raamatussa, ei ole kaikkia näitä perusteita sinne kirjoitettu, miksi on tehty niin kuin on tehty. Siellä enemmänkin luotaan, että nyt tehtiin näin, kastettiin 4000 ihmistä sinä päivänä. Ja miehet ja miehet, kastettiin 4000 miestä ja sitten naiset ja lapset päälle, mitä nyt sattuu olemaan.
näin päin pois, mutta ei sitten kerrota sitä perustetta, että mikä kaikki johti siihen, että näin toimitaan. Ne. Ja me joudutaan sitten itse niin kuin, tavallaan jokapäiväisessä elämässä niin perustelemaan nämä meidän valintat ja se, miten me toimitaan. Ja siinä on tunnustuskirjat, kirkkolaki, on esimiesten ohjeet, pispe ja päätökset on kaikki semmoisia, minkä mukaan sitten meidän täytyy toimia. Joo. Että siinä on aika tarkat sitten niin kuin säännöt ja Joo, monesta suunnasta tulee sitä joo. rajoitusta siihen. Joo, rajoitukseen on tietenkin ohjausta, että Niin, sitten käyttäisi tämmöisessä sana ohjausta. Ja ne on ihan tämmöisiä niin perusteltujakin oikeastaan sitten ne. Sitten ehkä ei missään nimessä menisi väittämään, että kirkkolakia pitäisi jotenkin kohta muuttaa, että voitaisiin sitten alkaa vapaasti kastamaan ihmisiä tuolla Vateikoskella. Niin, ja kaikki, ketkä kävelee sillä niin. Joo, kirkko elää ja muuttuu jatkuvasti. Minä itse kun tuossa pari tuntia sitten kysyin, että oliko meillä joku aihetiedossa tälle keskustelulle, niin sitten sanoin, että tämä kirkon muutos olisi niin kuin tämmöinen. Ja minä itse aloin miettimään identiteettiä, kirkon identiteettiä, mikä kirkko on, miten kirkko kokee olemansa. Ja siinähän on ehkä sitten 70-luvulta saakka niin tullut aika suuri muutos. Eli 70-luvulla jo toki oli tämmöisiä liikehdintää yliopistomaailmassa, mistä tuli kirkkoon, oli tämmöistä jonkinlaista radikalismia ja näin päin pois. Mutta kirkko siinä vaiheessa kuitenkin oli niin kuin identiteetin puolesta varsin yhtenäinen. Jos siellä joku teki jonkinnäköisiä radikaaleja irtiottoja, niin se herätti huomiota. Ja sitä sitten paheksuttiin ja siihen puututtiin ja asioita korjailtiin. Ja nyt sitten näiden muutosten myötä niin se kirkon identiteetti ehkä on sitten vähän sillä kuin sanotaan kauniisti monipuolistunut. Joo. Eli tosiaankin kaikki kukat lähestulkoon ei nykyään saa sitten kukkia ja tämmöisiä monenlaisia käsityksiä, monenlaisia uskonnollisia identiteettejä, niitä pidetään sitten tasavertaisina ja suurin piirtein yhtä hyvinä perustuna sitten suurin piirtein ihan mihin vaan. Joo, niin sieltä on lähtenyt semmoinen niin kuin, vähän niin kuin lanka. Lanka on lähtenyt vähän niin kuin leviämään tai silleen auki, että se ei ole enää niin silleen näin, vaan se on niin kuin monta säijettä silleen. Selkeää suuntaa. Joo. Yhtenäistä suuntaa. Sanotaan, että on selkeitä suuntia, mutta ne voi olla toisinne vastakkaisia. Niin, kyllä. Ja jokainen vetää vähän niin kuin siihen suuntaan, kun sattuu tuntumaan hyvältä. Joo. Itsellä nyt tuosta tuli mieleen, että olisiko se ollut viime vuonna, niin tuli vastaan tällainen, mun mielestä oli suomalainen pappi, joka sanoi, että hän ei usko itse Jumalaan jotenkin. Niin onko sulle tullut semmoista vastaan ja onko tollainen, niin kuin, että onko ok silloin, että on pappi, jos on sellainen ajatus, että ei itse usko? No eihän se tietenkään ole oikein. Toki Augsburgin tunnustus sanoo, että vaikka pappi olisi jumalatonkin, niin hänen toivottamat sakramentit on joka tapauksessa päteviä. Okei. Eli siinä mielessä niin seurakuntalaisten oikeusturva on kunnossa, eli jumalattomakin toimittama kaste tai ehtoollinen on meidän tunnustuksen mukaan pätevä. Joo. Koska eihän me voi tietää kuka on kuka. Niin. Se jos täytyisi varmistua pastorin uskoelämän aitoudesta ennen ehtoollisen osallistumista, niin se asettaa seurakuntalaista aika kestämättömään tilaan. Joo, menisi aika hankalaksi. Menisi aika hankalasti, mutta sitten se toinen puoli, mikä koskee tätä evankeliumin oikein julistamista. Joensuussa silloin opiskeluaikana kävin siellä Leinetsin Joensuun seurakunnassa, niin kyllä siellä aika niin kuin äkkiä oppi sen, että jos haluaa tämmöistä niin kuin hengellistä ravintoa itse saada sanajulistuksesta, niin ehkä se
Pöylisen sun kirkko sitten on se, missä siellä kannattaa käydä. Ja kyllä minä sitten keskustelinkin siellä sitten yliopistolla vähän niin kuin, muilla samoja kokemuksia, että jos haluaa kuulla kattavaa opetusta suvaitsevaisuudesta, tasa-arvosta ja biojätteen lajittelusta, niin kyllä se Vanhan kirkko oli silloin se oikea osoite. Ja jos Sallarumaa on kuullut, niin tämä ei sitten koske sinua, Salla, tämä kritiikki, että sinä olet ihan ok tässä suhteessakin, mutta näin. Mutta kyllä se, sanotaanko se julistuksen painopiste on muuttunut varsin huomattavasti. Niin se oli siis silloin 2000 alkupuolella. Ja kyllä 2010 Joo. lopulla, että siinä vaiheessa on sitten tuolla Joensuussa pari vuotta vaikuttanut. Joo. Sieltähän minä tulin sitten 17 vuonna vappuihin Imatralle. Joo, suunnilleen samoin hyötyä itsekin. Muistaakseni 2016. Joo. Mitähän vielä nyt sitten ihan tästä ihan lähihistoriasta, miten nyt olisi muuttunut? No onko se sitten tämä sitten homoavio vai millä nimellä se nyt, niin onko se nyt sitten niin kuin 2020-luvun vai onko se silleen, että voi itse päättää, että mikä se nyt sitten, niin kuin, vai onko se maistraatin kautta homoaviot vai mikä siinä on se? No joo, maistraattihan se on tällä hetkellä se laillinen taho. Pihkiin mä pidän vaikka sitten tämä samaa termiä, mikä tässä on vakiintunut tasa-arvoinen avioliitto, eli samaa sukupuolta olevien parien pihkimiset. Minä en tätä homoliitto sanaa hirveästi niin kuin sillä itse pidä, koska tässä on nyt sitten kuitenkin tämmöinen pikkusen pejoratiivinen kaiku ehkä tuossa. Niin, no joo. Itse sitten vältän sitä, mutta sama sukupuolta olevien avioliittoon vihkiminen tällä hetkellä tapahtuu laillisesti maistraatissa ja sitten laittomasti kirkon piirissä. Että kirkkohan on tällä hetkellä vähän tämmöisessä oudossa pattitilanteessa, että meidän laki niin kuin, tavallaan kieltää pappoja vihkimästä tai laitulkinta ainakin kieltää pappoja vihkimästä ja samaa sukupuolta olevia henkilöitä avioliittoon. Mutta sitten sitä joka tapauksessa tapahtuu. Ja siihen alussa piispat vähän niin kuin yritti puuttua ja jakeli varoituksia, mutta nyt sitten piispat on ottanut sen kannan, että asia on kielletty, mutta antaa periaatteessa mennä. Joo. Niin onko se sitten, että jotkut saattaa ihan kirkossakin sitten niin kuin salaa sitten niin kuin, mikä se toimenpide nyt sitten oli? Joo, joo, kyllä. Kyllä sitä tapahtuu. Ja ei se nyt niin salaakaan. Kyllähän se tietenkin, jos joku vihkii avioliittoa samaa sukupuolta olevat, niin sehän on paitsi hengellinen toimitus, niin hän on sitten myös viranomaisen edustajana ja se niin kuin salassa pysyy. Niin joo. Ihmiset menee naimisiin. Joo. Ja vaikka se onkin tämmöinen pikkusen niin kuin laitonta harvalla alueella oleva vihkimys, niin se on kuitenkin lain missä pätevä ja ihmiset on naimisissa ja toivottavasti pysyykin. Ja samat säännöt sitten koskee molempia. Joo, kyllä. Joo, tämähän on semmoinen asia, mitä ehkä kirkon piirissä liikaa suurennellaan. Ei semmoisesti. Minä itse sen verran pelkän ja kunnioitan Jumalaa, että en itse näkisi itseäni toimittamassa vihkimistä samaa sukupuolta oleville pareille. Minä sydämestäni toivoisin, että Jumalan sana olisi erehtynyt näissä kohtiin, missä puhutaan näistä asioista. Mutta koska se nyt kuitenkin vaikuttaa varsin epätodennäköisesti, että jumalalaista on edellessä tapahtunut, niin minä pysyn sitten kuuliaisena tässä kohtaa ja ainakin niin turvaan oman selustani niin sanotusti. Koska jokaista teosta, mitä me tehdään, niin me joudutaan enemmän tai myöhemmin sitten myös vastuu kantamaan. Tämä kaikki sanottu, niin samaa sukupuolien edustajien avioliitosta on ehkä kirkossa tehty liian iso tämmöinen kysymys. Jos me nyt Raamatusta aletaan
lukemaan alleviivauskynän kanssa. Kaikki kohdat, missä puhutaan samaa sukupuolta olevien tämmöistä seksuaalista suhteista ja saatte sitten avioliitosta, niin aika vähän niitä merkintöjä siis se kertyy. Eli Raamattu ei ole oikein niin kuin kiinnostunut edes tästä koko aiheesta. Tämä on niin kuin ihan tämmöinen ölohara. Niin, se ei ole olennainen osa. Siis se ei ole yhtään olennainen. Tämä on niin reuna-alueita, että tämä koko kysymys ja kun olla ja voi. Ja tästä nyt on sitten kuitenkin tehty sekä näissä seurakuntavaaleissa että kirkolliskokousedustajien vaaleissa se vedenjakaja, jonka mukaan sitten ihmiset ehdokkaansa valitsee. Ja tämä on niin täysin kirkon kannalta typerä tämä tilanne, kun olla ja voi. Ja media vielä tuntuu, että paisuttelee sitä. Että itse vaan sitten miettii, että jos tästä tehdään kirkolliskokousedustajien valintaperustetta, mitä mieltä he ovat tämmöistä asiasta kuin samaa sukupuolta olevien ihmisten avioliitosta, niin mitä kaikkea tämän asian varjossa sitten menee näissä vaaleissa läpi. Läpi siinä on koko joukko henkilöitä, joilla on yksi ainut agenda. Eikä heillä ole kompetenssia sitten oikein mistään muusta asioista. Ja se kirkolliskokouksessa niin tämä on niin mitätön asia sen koko vaalikauden kannalta. Eli tämä johtaa kirkon vähän niin kuin tämmöiseen ankkurikirti mentaliteettiin, että katsotaan nyt mihin tämä homma sitten päättyy. Niin, että siitä on tehty semmoinen vähän niin kuin kokoonsa suurempi homma monella tavalla. Kyllä. Ehdottomasti näin. Joo. Itselle niin kuin se ajatus siitä on silleen, että totta kai niin kuin jokaisella pitää olla niin kuin samat oikeudet meidän yhteiskunnassa ja että on se sitten samaa sukupuolta tai ei, niin pitää olla niin kuin samat oikeudet niin kuin olla niin kuin yhdessä, että on samat säännöt, jos haluaa. Mutta sitten just se, että meillä on erilaisia yhteisöjä, niin tuntuu tosi oudolta silleen, että kuitenkin omasta näkökulmasta näyttää, että se niin kuin paine kirkolle tuosta asiasta niin tulee niin kuin ulkoapäin tosi paljon. Sitten myös silleen, niin kuin, että ne, ketkä ei edes kuulu siihen yhteisöön, niin ulkopuolelta painostaa sitä, että nyt pitää tehdä näin ja näin. Ja sitten tuntuu, että se on siis tosi monessa muussa asiassa myös meidän yhteiskunnasta. Tulee se ulkopuolelta, mutta kyllä se tulee kirkon sisältäkin. Joo. Ihan yhtä lailla. Joo, tuossa vielä tuli mieleen tästä, että kuinka se on tärkeysjärjestyksellä aika reunoilla tämä asia Raamatussa, niin suuri osa näistä kohdista, mitä sieltä nyt sitten siterataan, niin koskee vain tämmöistä miesten välistä seksuaalista kanssakäymistä, mutta jos puhutaan sitten naisten välisestä tämmöistä kanssakäymisestä, niin meillä on Raamatussa vain yksi ainoa kohta, josta sitä edes mainitaan. Ja siinäkin kohdassa niin se ei ole se pointti, ei ole se naisten välinen kanssakäyminen, vaan se on ihan joku muu, mutta ei siellä joku mainita. Näin. Eli se, että kuinka tämä niin kuin heikolla jäillä on just tämä meidän vaalijärjestelmä ja kaikki, kun tämmöistä asiasta niin kuin tehdään sitten se vedenjakaja, se ehto, minkä perusteella sitten näitä ehdokkaita sinne valitaan, niin tämä on ihan uskomatonta. Että se on ihan väärässä kohdassa se tavallaan se, niin kuin, että millä kompetenssilla pääsee jonnekin, niin se on niin kuin ihan niin kuin ei liity millään tavalla siihen asiaan tavallaan se mittari, että onko hyvä siinä vai Joo, että olet hyvä tässä 1%, mutta entä se 99%? Niin, se on sitä kaikkea muuta. Itse olisin toivonut, että meillä tulisi sellaisia asiantuntijoita, jotka pärjää hyvin siinä 99% asioista ja eivät sitten joudu tekemään ratkaisuja asioista, joita he eivät sitten loppujen lopuksi ilmeisesti tunne. Miten tuosta tuli mieleen siitä, kun sanoit, että se virsikirja vai mikä oli muuttunut silloin 80-luvulla, niin tuntuuko nyt siltä, että jos niin kuin, että onko muuttunut myös näin, että kun vaikka koulussa opetetaan uskontoa tai jossain
mediassa tai jossain muualla uskontoon liittyviä asioita, niin ne on hyvin paljon silleen, sana ehkä popularisoitu tai semmoinen niin kuin se oikea termi, että niistä puuttuu kokonaan se syvyys tai isolta osin, että se on niin kuin, se tarina on kerrottu silleen päällisin puoli Ja, enemmän. joo, ei sitä ehkä silloin se syvyyspuolta, mutta sanotaan, että sieltä on niitä monille rakkaita juurevia virsiä silloin on riisuttu pois. Ja tilalle on tullut sitten niitä, joita he eivät ehkä pitänyt semmoisina niin syvällisinä ja samanveroisina. Meidän vesikirja on kuitenkin ihan niin kuin ok, ja tämä on se kirja, johon minä itse olen kasvanut. Joo, en se aikaisemmin. Niin, sillä lailla. Mä en tiedä, minkä verran koulussa sitten vielä virsiä lauletaan. Että suvivirrestä käydään keskustelua. Itse muistan kouluaikana, niin siellähän ollekin Levaina Valtiossa hyvinkin paljon virsiä lähdetään. Sitten tietenkin lapsia ja perhettä ja koulua koskevasta osiosta, mutta laulettiin, minä tykkäsin niistä virsistä, mitä silloin koulussa laulettiin. Se oli minusta niin kuin hieno. Minä olen vielä niistä tykkäsin niistä päivänavauksen puheosuudessa. Niin, kyllä pääsee osallistumaan. Ei, kyllä. Miten sitten niin kuin ton virsien ulkopuolella, että tuntuuko, että se, tai on semmoista ajatusta, että onko se muuttunut se sisältö niin kuin muuten silleen enemmän pintapuoliseksi? Niin kuin, että jos, no se on varmaan vaikea sanoa, mutta jos niin, millaisen mielikuva ennen ollut siitä, että miten ihmiset on ymmärtänyt uskon ja kirkon, ja sitten miten nykyään, se niin kuin, tuntuu sitten niissä, voisiko niissä ollut myös semmoista samanlaista tuommoista? Onhan se sellainen eloa, että ei enää olla myös yhtenäiskulttuurissa. Eli kirkko ei ole siinä määrin monelle ihmiselle enää tämmöinen niin keskeinen juttu tässä elämässä. Eli se on ehkä muuttunut monen kohdalla tämmöiseksi niin kuin sukellusvälineistä elämäksi, että sitä mennään pinnan alle ja sitten kun tulee saman lapsen kasten, niin periskoppi käy pinnalle ja sitten taas mennään sinne pinnan alle kunnes sitten tuonne hautiassa taas ja sitten periskoppi nousee pinnalle siellä vaiheessa. Ja mitä se kaikkea siitä välillä tapahtuu, niin siihen ei sitten kirkko ja uskon asioita ehkä niin paljon sitten sotketa. Mutta tämmöisen uskonnollisuus ei ole ihmisissä niin kuin mihinkään lähtenyt. Välillä kuulee puhuttumaan, että uskonnollisuus on vähentynyt. Ja sehän ei yhtään pidä paikkaansa. Uskonnollisuus on vähintään pysynyt samana, jos ei lisääntynytkin. Mutta sitten se tarjonta niin kuin näillä markkinoilla on lisääntynyt ja monipuolistunut ja sekä kirkon sisällä että ulkopuolella. Ja koko joukko uskossa erittäin vakavasti ottavia ihmisiä, jotka saattavat käydä kirkossakin, mutta he ovat oikeastaan melko lailla riveiltä jo sitten ihan tämmöistä keskeisistä opinkappaleista kuin kolminaisuus ja Kristuksen jumaluus, jotka on kuitenkin ollut alkukirkosta lähtien semmoisia niin jakajia, joiden mukaan seurakunnan rajat on piirretty, että tässä menee loppuun uskon kolminaisuuteen ja chop siitä poikitetty kuin kirkko. Se on ollut se, mitä varten meidän uskon tunnustuksetkin on tehty ja nyt sitten ehkä siedetään sitten sitäkin osuutta seurakunnan sisälle, joka ei jaa sitten jaanneta kaikkia kohti. Tuntuu, että siinä vaikuttaa, että siinä käy ehkä samalla tavalla vähän kuin kaikessa, että vaikka jos meillä on kerrostalossa joku sanotaan pyöräkellari ja sen siisteydestä pitää vastata kaikkeen, niin tuntuu, että se tarkoittaa siis sitä, että kukaan ei vastaa sitten. Että se, niin kuin jos ne liikkuu ne tolpat liian paljon, niin sitten siinä ei enää ole semmoista niin kuin, ei ole mitään, mistä ottaa silleen kiinni. Että se on useita erilaisia päällekkäisiä siisteyskäsityksiä, jotka on vähän niin kuin toistensa varjota enemmän tai vähemmän. Jonkun mielestä se on siistiä, että se
karkipaperi ei ole siinä ihan keskellä lattia, vaan se on siinä Niin se on jostain sivu. pikkuisen syrjemmässä ja joku sitten haluaa, että sellaista leikkaus oli puhdas suurin piirtein. Se suurin piirtein, että joo, ihan oikeastaan hyvä allegoria tähän kirkon tilanteeseen. Meillä on kirkon sisälläkin jopa kirkon virassa olevilla henkilöillä erilaisia tämmöisiä sivisteyskäsityksiä. Niin. Joo, ensi kertaa varten, jos tulee mieleen jotain hyviä aiheita, mistä haluaisitte, että me keskustellaan tähän aihepiiriin liittyen, niin pistäkää kommenttikenttään. Ja me katsotaan, jos siellä olisi joku sopiva, niin koittaa puhua siitä aiheesta. Joo, kiitoksia. Ensi kertaa.